No niin, oikein hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa tähän iltaan, missä keskustellaan omistajanvaihdoksista ja tarkemmin keskustellaan, millaiset myyntikanavat löytyy, jos haluaa myydä yrityksensä. Minä olen Kari Myllymäki, toimin yritysneuvojana Concordian kehittämisyhtiössä Pietarsaaressa. Mulla on tänään vieraita Vaasasta ja Kristiinan kaupungista täällä studiossa. Esittelen heidät tässä ihan pienen hetken kuluttua. Tän iltainen lähetys tallennetaan ja tallennettu materiaali tulee löytymään kehittämisyhtiöiden nettisivuilta. Myöhemmin, eli jos jää jotain asiaa mieleen tästä illasta, mutta ette muista, mitä siellä sanottiin, niin sen tallenteen voi käydä sitten myöhemmin katsomassa. Ja jos teille tulee meidän keskustelun aikana kysymyksiä, niin voitte joko nostaa sieltä Teamsin toiminnon kautta kättä, niin pääsette ääneen, tai sitten vaan laitatte mikrofonin päälle ja huikatte, että kysymys olisi, niin sitten otetaan teidän kysymys siinä välissä. Ja noin 45 minuuttia on meidän suunniteltu aikataulu tälle illan webinaarille. Myyntikanavat yrityksen myymiseen ja illan webinaarin järjestää Pohjanmaan 4 kehittämisyhtiötä kaikki yhdessä. Me teemmekin aika tiiviisti yhteistyötä. Ollaan tehty montakin vuotta. Tällä hetkellä omistajanvaihdosrintamalla pyöritetään yhteistä hanketta, jonka nimi on Sustaining Businesses in Ostrobotnia. Ja tämän hankkeen piirissä meillä on erilaisia tavoitteita ja hankkeen osapuolina toimivat Concordia Pietarsaaresta, Vasek Vaasasta, Dynamo Närpiö ja Kristiinan kaupungin elinkeinokeskus. Mulla on Vasekin ja Kristiinan kaupungin edustajat täällä kanssani tänä iltana, joiden johdolla pureudutaan sitten illan aiheeseen. Hankkeen tavoitteena on aktivoida ostajia muun muassa. Se ehkä, mikä ehkä tänä iltana sitten on ajankohtaista, auttaa myyjiä saamaan yritystä myyntikuntoon. Se on teema, jonka parissa ollaan jo tehty pitkään työtä. Meillä on aika paljonkin yrittäjiä, jotka eivät käytä digitaalisia kanavia. Ja niiden osalta halutaan tarjota muita kanavia käyttäen myös yhtä relevanttia tietoa. Eli paljon painettua materiaalia, ihan nenäkkäin tapaamisia, keskusteluja. Sitä kautta saada tieto siirtymään heille, jotka eivät ole digitaalisilla kanavilla. Ja sitten vahvistetaan koko ajan yhteistyötä omistajanvaihdoksien parissa töitä tekevien toimijoiden välillä. Muun muassa kehittämisyhtiöt, pankit, tilitoimistot, yrittäjäjärjestöt ja niin edelleen, tilintarkastajat. Tällaisia tavoitteita ollaan yhdessä asetettu ja tehdään niiden saavuttamiseksi töitä koko ajan. Meillä on tähän myöskin valittuna menetelmiä. Yksi on tietysti tämä webinaarimalli, mitä tänä iltana on käytössä. Podcasteja ei ole aikaisemmin tehty. Ne tulee olemaan yksi uusi tapa saada tietoa maailmalle. Ja meidän ensimmäiset podcastit tulee ihan lähiviikkoina julkaisemaan valituilla
alustoilla. Niistä sitten lisätietoa tulee meidän kotisivuille. Me ollaan tehty tällainen helppo, niin sanotusti asia, due diligence-malli, asiantuntijakielellä due diligence, eli tällainen tarkistuslista yrityksille. Jos olet myymässä yritystä, niin se tarkistuslista on todella hyvä työkalu käyttää ennen myyntiä. Jos olet ostamassa yritystä, niin tarkistuslista antaa sinulle vinkkejä, mitä kaikkea sinun pitäisi selvittää siitä ostettavasta kohteesta ennen kuin teet tarjouksen. Me tuodaan esille yritykset, jotka ovat julkisessa myynnissä. Me ylläpidetään myös listaa yrityksistä, jotka ovat niin sanotusti hiljaisessa myynnissä. Tähän palataan tämän illan aikana julkiseen ja hiljaiseen myyntiin, että mikä ero neissä sitten on. Meillä on tosi hyvä tietopaketti liittyen omistajanvaihdostilanteisiin. Ne on saatavilla uusyrityskeskuksista ja tulee pian olemaan saatavilla tilitoimistoilla ja pankeilla. Ja me ollaan myös tehty tällainen yhteinen tiekartta Pohjanmaan omistajanvaihdoksille, että voit olla varma siitä, että saat hyvää palvelua, oli sitten täällä pohjoisessa Pietarsaaren seudulla tai Vaasan seudulla tai eteläisellä Pohjanmaan alueella, niin yhtä hyvää palvelua saat aina. Tässä on meidän porukka, hyvin miespuolista porukkaa, mutta toivottavasti se ei häiritse. Meidän yhteystiedot, ne tulee myös sitten tämän illan päätteeksi olemaan siellä näytöllä. Meihin voi olla yhteydessä liittyen myyntitilanteisiin, kun pohdit, mitä myyntikanavaa lähtisin käyttämään, tai kun pohdit, miten mä nyt laitan myyntiin kuntoon tämän mun firman. Etu meille, me voidaan jutella siitä, me voidaan antaa neuvoja, me voidaan kulkea sun vieressä siinä prosessin aikana. Meihin on aina helppo ottaa yhteyttä ja toimitaan aina luottamuksellisesti ja asiakas ei maksa meidän palveluista mitään. Siinä ehkä nyt vähän introa tähän iltaan. Ja me tullaan tosiaankin tänään puhumaan yrityksen myyntikanavista ja siihen vähän taustaa. Tällä hetkellä paras arviomme Pohjanmaan osalta on, että tulevan 5 vuoden aikana myyntiin tulee tai pitäisi tulla noin 2000 yritystä. Ja tämä perustuu ihan valtakunnalliseen tilastoon, joka ollaan sitten suhteutettu Pohjanmaan yrityskantaan. Me tiedetään, että meillä on tällä hetkellä meidän kehitysyhtiöiden hiljaisessa myynnissä yhteensä 90 yritystä tällä hetkellä. Julkisessa myynnissä ei ole kovin montaa yritystä, 2-3-40 ehkä maksimissaan. Niin tiedetään, että tässä on tällainen tuleva työsarka, joka on aika iso, jos nämä luvut toteutuvat. No, jos olet yrityksen omistaja ja meinaat myydä sun yritystä tai olet ruvennut pohtimaan yrityksen myymistä, niin kysymys ehkä on, että miksi joku olisi kiinnostunut ostamaan juuri sun yrityksesi? No, vähän pohditaan sitäkin tässä, mutta tuohon on oikeastaan kaksi aika yksinkertaista vastausta. Vastaus yksi on se, että
Et sun yritys voi olla kiinnostava, jos se toiminta on kannattava ja mieluummin niin, että se kannattavuus on niin kuin nousukunnossa, trendinomainen kasvu siinä, että et näkymät ovat positiiviset. Tehdään jo tulosta ja odotetaan, että tullaan tekemään vielä enemmän tulosta tulevaisuudessa. Se on yksi. Ja toinen on se, että toiminta ei ole täysin riippuvainen sinusta yrittäjänä, sinun osaamisesta ja ammattitaidosta. Jos se on näin, niin se on haasteellinen tilanne. Osaamista ja ammattitaitoa olisi hyvä pystyä siirtämään eteenpäin seuraavalle yrittäjälle. Ja se on tietysti mahdollista eri tavoin. Ja yksi tapa, joka olisi hyvä aloittaa jo tässä ja nyt, on se, että dokumentoi asioita, mitkä osaaja tekee. Ne sitten helpottaa jatkajan tilannetta, kun pitäisi astua remmiin, jos löytyy jonkunlaista dokumentointia, että tee näin ja mene sinne. Tämän tyyppiset helpotkin asiat ovat hyvinkin tärkeitä. Mutta mennään puhumaan päivän aiheesta vähän tarkemmin. Ja meillä on siihen 4 tällaista pääotsikkoa, joiden ympärillä tullaan keskustelemaan. Ja sitten tullaan katsomaan näitä tavallisia netistä löytyviä myyntikanavia. Avataan ne paikat ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Meillä on Antti Alasaari Vasekista. Tervetuloa, Antti. Kiitoksia. Hyvää iltaa kaikille. Ja sitten meillä on Anttoni Hannus Kristiinan kaupungin elinkeinokeskuksesta. Tervetuloa, Anttoni. Kiitos. Kiva saa olla mukana. Meillä oli tuossa 4 tällaista otsikkoa, mistä mitä keskustellaan tänä iltana. Ja ensimmäinen otsikko oli yritysmyyntikuntoon. Ja jos pohditaan, että yritys halutaan laittaa myyntiin, niin tiedetään, että joku tulee kysymään, että onko se yritys myyntikunnossa. Niin mitä, Antti ja Anttoni, teidän mieleen tulee tästä, kun puhutaan yrityksen myyntikunnosta? Joo, oikeastaan kiitos, Kari, mainitsitkin siinä jo alkupuheenvuorossa, että se talous on yksi asia ja toinen asia on, että ne paperit on kunnossa. Jos aloitetaan sillä paperit kunnossa, niin siinä kannattaa hyödyntää esimerkiksi meidän kehitysyhtiöiden laatimaa ja meidän yhtiöiden kotisivuilta löytyvää due diligence yrityksen ostajan tarkastuslistaa. Ja vaikka tässä on näitä ostajan tarkastuslista, niin ihan kääntäen tämä käy kyllä myös myyjälle niin, että voi huomioida niitä asioita, että mihinkä se ostaja sitä huomiotaan kiinnittää. Ja sitten se toinen asia, se talous, mistä puhuttiin, niin ostaja haluaa pääsääntöisesti ostaa itselleen bisneksen eikä työpaikkaa. Tämä tarkoittaa tosiaan sitä, että toiminnan pitäisi olla niin kannattava, että kun siitä on otettu sellainen kohtuullinen palkkatulo pois, niin sillä yli menevällä voitolla pystyisi sitten vähän yrityskoosta riippuen noin 4-5 vuodessa maksaa se yhtiön kauppasumma pois. Joo, ja toinen juttu voi olla, että yritykseen on voinut tulla vuosien varrella ehkä vähän turhia asioita, että voi olla joku mökki tai vene firman nimissä, niin semmoisia kannattaa myydä pois. Se on tosi, eli jo ihan yrityskaupan rahoituksen kannalta, niin eurolla euron ostaminen ei ole mielekästä, koska rahallakin on hintansa, niin tulisi pyrkiä siihen, että saataisiin se timantti sieltä hiottua, että ostaja pääsisi kiinni siihen itse toimintaan ja siitä ne niin sanotut rönsyt olisi sitten mahdollisuuksien mukaan karsittu pois.
Kyllä, ja tähän prosessiin kannattaa käyttää asiantuntijapalveluita ja elyltä voi saada tukea, kehittämistukea näihin asiantuntijapalveluihin. Että se on hyvä muistaa. Ja muutenkin tietysti suosittelemme koko prosessin aikana, että hyödynnetään asiantuntijoita. Harvalla yrittäjällä se on niin monta kertaa edessä se oman yrityksen myyminen, että se on aika ainutkertainen juttu, niin kyllä siinä niin kuin rohkeasti rohkaistaan tähän. Ja kyllä. On hyvä muistaa, että varaa riittävästi aikaa tähän prosessiin, että esimerkiksi ostajarahoitukseen saantiin voi kestää niin kuin hetken ennen kuin rahoitus on saatu ja kuntoon. Että aikaa voi mennä enemmän kuin uskoo. Tuosta rahoituksesta sanoitte, että sen saanti voi venyä. On tullut tapauksia, joissa myöskin myyjä on ollut rahoittamassa sitä itse myymäänsä yritystä, sen ostamista, niin onko teille tullut kokemuksia tällaisista, että myyjä rahoittaa kauppasumman osaksi? Joo, kyllä on tullut. Tietysti tämä ei ole aivan ideaali tilanne, vaan aina toivoisi, että niin kuin rahoitusmarkkinoilta löytyisi se ratkaisu, eikä myyjän tarvitsisi tähän lähteä, mutta näin se vaan on. Rahan hinta tällä hetkellä on ollut selvässä nousussa ja tietysti rahoituslaitokset yhä tarkemmin niin kuin analysoi myös näitä ostokohteita ja sikäli voi tulla kyseeseen, että toivotaan, että luopuja jäisi osaksi myös rahoittamaan tätä ostettavaa toimintaa. No jos mennään eteenpäin, toi oli se myyntikuntoon saattaminen, joka on tietysti asia, minkä tulisi tehdä ennen kuin laittaa sen yrityksen myyntiin, koska silloin niin kuin oletettavasti siitä on tarjolla parempaa hintaa tai enemmän ostajaehdokkaita. Jos mennään siihen seuraavaan aiheeseen, että mistä lähdetään niin kuin hakemaan ostajaa tai jatkajaa. Me ollaan katsottu, että firma on nyt myyntikunnossa. Ja nyt ollaan valmiita lähtemään sitä tarjoamaan, niin mitä kautta lähdettäisiin nyt sitten hakemaan ostajaa tai jatkajaa? Joo, tietysti ensin aidosti pitäisi käydä perhepiirissä se keskustelu, että löytyisikö sieltä halukasta jatkajaa. Ja vaikka olisi tällainen tilanne, että vanhempana tiedät, että lapsilla ei ole kiinnostusta, mutta tästä huolimatta se tulisi tarjota, ettei se päätös sitten perustu oletuksiin ja siitä tuu myöhemmin sitten kenties jotakin sanomista. Joo, ja hyvä muistaa kysyä että henkilökunnastakin, että voisiko siellä olla joku, joka voisi olla kiinnostunut jatkamaan tätä yritystä. Kyllä, henkilökunnasta yksi tai useampi voi olla kiinnostunut. Sitten myös mahdollisesti joku yhteistyökumppani, esimerkiksi tavaran toimittaja tai kenties jopa kilpailija on kiinnostunut ostamaan toiminta pois. Niin miksi kilpailija olisi kiinnostunut ostamaan yritystä? Niin, motiiveja voi olla monta. Tietysti, että voidaan haluta uusia asiakkaita, markkinaosuutta lisää, kilpailija pois. Mikä on tullut niin kuin uutena vastaan oikeastaan, niin tämä osaavan työvoiman saanti, eli ostetaan yritys, koska siinä samassa saadaan osaavaa asiantuntevaa henkilökuntaa. Kyllä. Sitten kannattaa myös puhua tilitoimistojen kanssa, pankkien kanssa ja totta kai meidän kehitysyhtiön kanssa. Voisiko sieltä löytyä ostajaa? Voidaan esimerkiksi tarjota yritystä niin kuin uusille yrittäjille, jotka tulee meidän kautta juttelemaan. Joo, ja sitten tietysti kun yritys on kasvanut tiettyyn kokoluokkaan, niin voi olla ihan pääomasijoittajia myös, jotka on sitten kiinnostunut sijoittamaan yhtiöön. Läheltä aloitetaan ja sitten niin kuin laajennetaan sitä ympyrää sitä mukaan, kun koetaan, että on tarvetta. Kyllä, juuri näin. No jos ajatellaan, että päästään eteenpäin ja edessä on sitten neuvotteluja jonkun mahdollisen ostajaehdokkaan kanssa, niin miten tällaisiin kauppaneuvotteluihin valmistaudutaan? Sitä ei nyt varmaan
sovi mennä ihan kylmiltään katsomaan, että mitä sieltä on tarjolla, vaan siihen tulee kyllä valmistautua, niin mitäs pitäisi pohtia tähän mennä? Joo, itse ajattelen näin, että sehän on, niin on miltä näyttää, niin on miltä on laitettu näyttämään. Eli tavallaan pitäisi olla aika hyvin se paketti selvänä, mitä lähdetään tarjoamaan. Eli aluksi se pohjatyö, että mietitään, että mitä minä olen myymässä, kenties osakkeita vai onko kysymys liiketoiminnasta, yhtiöosuudesta vai ollaanko vaan kenties luopumassa yrityksen omaisuudesta. On hyvä myyjänä miettiä heti alussa, että sulla on velvollisuus kertoa ja olla avoin kaikesta, mitä yrityksestä tulee, niin ettei tule siitä ongelmia, kun yritys on myyty, että tulee niin kuin seikkoja, mistä ei ole kerrottu. Se on totta, ja, mutta ei tietysti saa olla liian sinisilmäinen, eli ensiksi kannattaa laatia ostajan kanssa salassapitosopimus, missä sitten on tehty selväksi, että näitä tietoja ei lähdetä eteenpäin levittelemään, vaan tämä kauppaprosessi pysyy meidän keskinäisenä asiana ja tätä tehostetaan sitten sovitulla uhkasakolla. Joo, ja on hyvä sopia heti strategiaa, että kuka tekee mitä että, ja missä mennään. Että me on koko ajan selkeä suunnitelma, että kuka tekee mitä, missä mennään ja mikä on tavoite. Just näin, kyllä. Ja niin kuin alkutoimena voisi myös olla tällainen, että tehdään pitsi, tällainen myyntipuhe valmiiksi. Eli olisi hyvä, että myyjä osaisi tiiviisti, napakasti esitellä kiinnostavasti oma yrityksensä. Kyllä, ja niin kuin aina sanotaan, että käytä asiantuntijoina apuna, että koko matkan varrella. Kuka tekee kauppakirjan? Se on yleensä sellainen, mistä tulee kysymys, että kuka laatii, mitä on kokemuksia siitä, kuka laatii kauppakirjan ensimmäisen luonnoksen? No, luonnoksen kyllä laatii yleensä myyjä ja tässä nyt tulee moneen kertaan tämä sanottua, mutta kun kyseessä on sellainen paperi, mitä yrittäjä ei niin kuin pääsääntöisesti oman tiensä puolesta välttämättä laadi, niin kyllä suositellaan siinä kohtaa, että hyödyntää juristin tai tilitoimiston esimerkiksi tai palveluita. Niin, kun tässä puhutaan salassapitosopimuksesta ja kauppakirjan luonnoksesta ja niin päin pois, niin hyvä muistaa, että siihen löytyy apua, osaamista löytyy, että käyttäkää niitä asiantuntijoita siihen. Ei tarvi itse ruveta noita tekemään. Sellainen asia mulla jäi sanomatta, että tietysti kannattaa niin kuin ennen kauppaneuvotteluja niin ehkä valmiiksi miettiä sitä prosessia ja niitä omia tavoitteita sille kaupalle, että missä aikataulussa halutaan edetä ja ehkä se kauppasummakin olisi hyvä olla jo niin kuin mielessä sellainen, että millä siitä toiminnasta on valmis luopumaan. Tokihan se on aina neuvottelujen tulos monesti, että mitä tämä paketti tulee sitten kokonaisuudessa sisältämään ja onko siinä kiinteistöjä vai eriytetäänkö kenties toimintoja niin, että kiinteistöt jää kaupan ulkopuolelle ja uusi ostaja kenties sitten vuokralaiseksi, mutta että tavallaan tällaiset asiat heti etukäteen mietittynä valmiiksi niin nopeuttaa sitä prosessin eteenpäin viemistä, että ei tule sitten ostajalla sellainen outo tunne, että onko tämä myyjä oikeasti myymässä, että hän tällaisia asioita vielä tässä prosessin aikana jää miettimään. Hyvä, kiitos Antoni ja Antti näistä. Mennään eteenpäin tästä meidän illan agendalla. Myyntiä voi tehdä toisaalta hiljaisen kanavan kautta tai sitten julkisen kanavan kautta. Eli on niin kuin kahta mallia lähteä myymään yritystä. Lähdetäänkö vähän niin kuin varovasti liikkeelle vai mennäänkö heti julki kaikilla tiedoilla? Puhutaan näistä. Hiljainen myynti ja julkinen myynti. Et mikä on näiden ero ja milloin kannattaa valita niin, että et
Milloin on se tilanne, kun lähdetään hiljaisesta myynnistä liikkeelle? Et sehän on vähän tällainen varovainen tapa lähteä liikkeelle. Aika moni valitsee tämän hiljaisen myynnin. Niin, mitä silloin tapahtuu? Mitä on niin kuin teillä kokemusta tästä? Usein halutaan ensin kokeilla tämä hiljainen myynti myös, koska pelätään, että jos laitetaan julkiseen myyntiin heti, niin asiakkaat tai markkinat tai työntekijät reagoisivat negatiivisesti. Että halutaan kokeilla vähän varovaisesti ensin, että menisikö se niin kuin hiljaisessa myynnissä. Joo, se on totta. Ja siinä mielessä se voi olla ihan niin kuin hyvä taktiikka, jos on tavallaan tiedossa ne potentiaaliset ostajatahot tai on niin kuin aika rajattu joukko ostajia, niin silloinhan se on ihan luontevaa kontaktoida heitä suoraan ilman, että sitä lähdetään sen kummemmin ilmoittelemaan julkisuuteen, että nyt on tulossa firmamyynti. Joo, ja me kehitysyhtiöt auttavat hiljaisessa myynnissä, että voidaan esimerkiksi, niin kuin sanottiin aiemmin, tarjota vaihtoehtona uuden perustamiselle. Se on totta, että meidän kehitysyhtiössä käy kumminkin vuosittain useita satoja yrityksen perustamisaikeissa, niin heille pyritään sitten tarjoamaan mahdollisuutta ostaa myös olemassa oleva yhtiö. Mutta sitten on tiettyjä haittojakin. No, joo, totta kai hiljainen myynti tavoittaa vähemmän ostajia ja myyntiaika saattaa olla pidempi. Ja kokemuksen mukaan julkinen myynti kyllä nopeuttaa aikataulua ja helpottaa sen ostajien löytämistä. Kyllä. Ja vaikka nyt sitten valitsisi taktiikaksi, että lähtisi liikkeelle tällä hiljaisella myynnillä, niin oikeastaan nämä kaikki muut toimet, mitä sitten voi valmistelevia toimia tehdä, niin kuitenkin niitä suosittelisin lähtemään toteuttamaan aivan samalla lailla kuin että jos yritystä lähdetään myymään julkisesti. Kyllä, eli toi on niin kuin tapa päästä liikkeelle, jos haluaa vähän varovaisesti tunnustella, että mitä vastaanottoa mun yritys saa ostajien keskuudessa. Jos valitaan se toinen tie lähteä myymään yritystä, eli julkinen myynti, niin kuinka silloin tehdään? Mikä on julkinen myynti ja kuinka tehdään? Aika tärkeä alussa tiedottaa henkilökunnalle, että yritys tulee myyntiin, ettei tule yllätyksiä työntekijöille, kun ne tulee kotiin ja kuulee kahvipöytään. Tiesiksi, että yritys, missä olette töissä, on myynnissä. Että tiedotus, kommunikointi on tosi tärkeä sisäinen. Kyllä, ja kyllähän se lähdetään siitä tietysti, että oletus, että se on nyt se paperityö sieltä taustalta tehty valmiiksi, että on se niin sanottu myyntimappi olemassa, niin sitten kyllä lähtisi asiantuntijoita hyödyntäen tekemään kaupallista tuotetta siitä omasta yrityksestä, eli ammattilaiselta tekstit ja kuvat myynti-ilmoituksia. Kyllä, jos haluaa saada mahdollisimman parhaan hinnan sekä, että ihmiset näkee sut, niin kyllä niin kuin hyvät kuvat, hyvät materiaalit on tosi tärkeitä. Ja sitten se oikean kanavan valinta, että mitä kautta sen ostajan löytää näitä kanavia vielä tässä vähän myöhemmin. Tullaan sitten käyttämään ja yksi mahdollisuus sitten tietysti julkinen, että hyödynnetään näitä erilaisia yritysmyynnin ammattilaisia ja asiantuntijapalveluita. Kyllä julkinen myynti antaa niin paljon enemmän mahdollisuuksia. Yes, ja julkisen myynnin avullahan tosiaankin niin toi määrä, mikä näkee, että sun yritys on myynnissä, niin sehän tietysti kasvaa ja tarjoaa enemmän mahdollisuuksia, että löytäisi niin joku. Kyllä, meillä on paljon esimerkkejä, että yritys on ollut hiljaisessa myynnissä kauan ja sitten laitetaan se julkiseen myyntiin ja sitten tulee heti yhteydenottoja, että kyllä kannattaa laittaa julkiseen myyntiin. Joo. Nimenomaan sitä, että voidaan löytää sellaisia ulkopuolisia ostajaehdokkaita, mitkä ei myyjällä itsellään ehkä tule siinä mieleen, että kuka voisi olla se potentiaalinen ostaja. Mm-hmm.
Kyllä. Nyt mä ajattelin tehdä niin, että käydään vähän vilkaisemassa noita julkisen, tai siis kauppapaikkoja, missä voidaan julkisesti tarjota yritystä ostajaehdokkaille. Me ollaan listattu tänne keskustelua varten 4 tällaista kauppapaikkaa. Me tiedetään, että niitä löytyy enemmänkin. Niitä voi löytyä paikallisia. Ja Etelä-Suomessa niitä on enemmän kuin pohjoisessa. Mutta mä ajattelin, että käydään katsomassa näitä ja saatte Antti ja Anthony vähän kertoa, mitä noilla tapahtuu. Ja lähdetään tästä firmakauppa.fi. palvelusta, että mitä sieltä löytyy. Ja se on tämän näköinen ykkössivu, mitä osaatte tästä kertoa. Sellainen positiivinen asia, mikä tulee ensimmäisenä mieleen firmakauppa.fi:stä, että se on ilmainen myyntikanava. Ja kun katsoo noita lukuja, niin myös aika suosittu sillä lailla, että siellä on myynnissä hieman yli 1000 yritystä. Joo, ja tämähän on mikroyrityksille, jotka hintapyyntö on alle 200 000. Totta kai, kun se on ilmainen, niin täällä ei ole ehkä niin aktiivinen ylläpito kuin monissa muissa, jotka maksaa sitten. Että se on se miinuspuoli tässä. Toinen miinuspuoli ehkä sitten, kun halutaan tavoittaa tästä Pohjanmaan alueelta mahdollisimman laaja ostajakunta, niin tämä palvelu on ainoastaan suomenkielinen. Täällä oli tällä hetkellä 21 yritystä myytävänä, jotka ovat ilmoittaneet toimivansa Pohjanmaan alueella. Täällä näkyy hintapyyntöjä, joissain on, että neuvotellaan tai tee tarjous. Mutta tosiaankin niin tässä oli ajatus, että maks hintapyyntö 200 000, silloin tämä on se kanava, mitä käytetään. Sellaisen asian lisäisin, että tuolta samalta firmakauppa.fi-sivustolta löytyy myös jonkin verran ostetaan ilmoituksia, eli nekin kannattaa kyllä käydä katsomassa. Katsotaanko, onko pohjalaisilla ostoilmoituksia täällä. Halutaan ostaa pohjalaisia yrityksiä. Yksi kappale näyttää olevan. Joku haluaa ostaa tuotteiden valmistus toimintaa teollisuudessa. Siinä ei paljon muuta kerro. Täällä on toinen miinus, että ei saa kuvia mukaan. Ei, tähän ei saa kuvia mukaan. Joo, ihan totta. No se oli se firmakauppa. Mennäänkö katsomaan seuraavaa, mikä meillä on tuossa meidän listalla. Yrityspörssi. Tässä on niiden aloitussivu. Mitäs Anthony ja Antti? Yrityspörssistä. Mitä me tiedetään siitä? No, tämä on ehkä se suurin ja eniten käytetty sivu, mutta sehän myös maksaa, että se on noin 300 euroa 6 kuukauden netti-ilmoitus. Joo, kyllä tämä on varmaan pisimpään toiminut tällainen yrityskauppapaikka ja sitä kautta sitten saanut sitä tunnettuutta. Tässä on myös muita palveluita, eli sieltä löytyy informaatiota omistajavaihdokseen liittyen. Myös kieliversioita on sitten suomen lisäksi englanti, mutta ei valitettavasti ruotsi. Tänne saa just ne kuvat ja vähän enemmän tietoa laitettu. Että kyllä, ja palveluna haluttaessa voi ostaa heiltä myös ihan tuon mainostekstin laadinnan ja kuvien poiminnan sinne mainokseen. Ja täällä, tuliko sanottua jo, täällä on hyvä muistaa, että tämä palveluhan ei siis sisällä sellaista aktiivista välitystoimintaa. Tämä on kanava ilmoituksille. Kyllä, juuri näin. Hyvä. Täällä oli 15 Pohjanmaan yritystä myynnissä tällä hetkellä. Seniorityövoimaa, autokorjaamoa, taksipalvelua, pikaruokaravintolaa. Sellaisia oli tällä hetkellä myynnissä täällä yritys
pörssissä. Ja sama kuin koski tätä firmakauppa.fi:tä, myös täällä on ostajien ilmoituksia. Nimenomaan, kyllä. Mennään eteenpäin ja katsotaan seuraava meidän listalla yrityskaupat, Suomen yrityskaupat. Otetaanpas niiden sivut auki ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Mitä kokemuksia tai kommentteja teillä on siitä? Asiantuntijapalvelu, jossa on nimenomaan, puhutaan tästä välittämisestä, eli he auttaa etsimään ostajaa, he auttaa tekemään tarvittavia dokumentteja ja sillä lailla. Ne ottaa siitä provisioa sitten. Kyllä, joo, että tämä on luonnollisesti maksullinen palvelu. Kyllä. Sitten. Täällä saat palvelua suomeksi, ruotsiksi, englanniksi ja myös niin kuin eestiksi. Että. Ja tietysti myös on tällainen pitkään toiminut verkosto, eli siellä on paljon ammattilaisia sitten, jotka on töissä. Kyllä. Ja täällä oli tällä hetkellä 3 pohjalaista yritystä myynnissä, alkaen 95 000 ja päättyen 3,7 miljoonaa. Se oli päivän tarjota. Kyllä. Eli tämä oli yrityskaupat, Suomen yrityskaupat. Ja sitten meidän listalla oli vielä 1 Suomen yritysmyynti. Myös vastaava yritysvälittäjäverkosto. Tämä on nyt sellainen uusi tulija meidän alueelle, eli ovat aika hiljan vasta aloittaneet tässä meidän alueella välitystoiminnan. Ja mä ymmärtäisin, että on niin kuin, vähän niin kuin kilpailija tähän yrityskaupoille. Mm-hmm. Kyllä, ja täällä oli palvelu suomeksi ja englanniksi, että toistaiseksi. Tämä antaa sitten asiakkaalle mahdollisuutta, että esimerkiksi kilpailuttaa näitä välittäjiä, jos heidän palveluja sitten on niin kuin halukas kokeilemaan. Kyllä. Kyllä, ja näillä nyt näytti olevan, näillä ei ole yhtään myytävää yritystä Pohjanmaalla tällä hetkellä. Ja se ehkä liittyy siihen, kun sanoit Antti, että nämä on aika uusia täällä meidän seudulla. Kyllä, ja meillä on tapaaminen heidän kanssa itse asiassa tuossa perjantaina, niin sitten vähän kuullaan, että onko niitä oikeasti, että ne ei ole vielä ehtinyt, mutta että ihan positiivista, että tulee tällaista tarjontaa. On havahduttu, että on sellainen kasvava toimiala varmasti, että yrityksiä tulee kyllä myyntiin. Eli noi oli nyt ne julkiset netissä toimivat kanavat, mitkä me nyt tänä iltana nostettiin esille. Niitä voi käyttää. Muitakin löytyy enemmänkin sitten myöskin paikallisia, mutta pohjalaisittain nämä on ehkä nyt ne, mitkä ovat ne yleisimmät, missä myydään ja ostetaan. Ehkä voi lisätä, että jonkin verran myydään myös Tori.fi ja Finditissa. Että. Joo, se on ihan hyvä huomio, että sieltäkin. Torista ja rannikolla toimiva Findit.fi, niin sieltäkin löytyy näitä myytäviä yrityksiä. Perinteinen myyntikanavahan on ollut myös tilitoimistot, eli heidän palvelunsa voi olla yksi. Ja tosiaan niin kuin Kari tässä aiemmin mainitsi, niin kyllä tällaisia niin kuin yksittäisiä yritysvälittäjiä voi olla meidän seudulla muitakin. Ja myös me kehittämisyhtiöt autamme löytämään jatkajaa. Meillä on noin 20 ostajan lista, jotka on kiinnostunut ostamaan. Aina käy ihmisiä kysymässä meiltäkin, että löytyykö tällainen yritysmyynnissä. Tai. Mä kysynkin teiltä silloin, kun mä säädän tätä kameraa, niin miten sitten muita kanavia kuin nämä, mitkä nyt käytiin tässä läpi, niin miten niitä sitten voi hyödyntää? Mä sanoisin, että sosiaalinen media on kyllä niin kuin yksi iso juttu, että Facebookiin voi laittaa ilmoitusta alueen puskaradioihin, mutta myös niin kuin maksettu mainos Facebookia voi tavoittaa ihan uusi markkina. Joo, ja en mä sulkisi ollenkaan pois ihan tällaista perinteistä lehti-ilmoittelua,
esimerkiksi paikallislehdessä. Se kyllä huomataan. Kyllä. Sitten on olemassa tapahtumia, missä myyjät ja ostajat kohtaavat, että tämmöisiä myyntitapaamisia tai verkostumisiltoja. Yksi tapa, mikä on nyt tullut vastaan, on se, että TE-palvelujen, entisen Mollin sivujen kautta, samalla lailla kun haetaan työntekijää, niin voi ilmoittaa myös yrittäjän paikan, eli haetaan yrittäjää, niin auki. Joo, ja yrittäjäyhdistykset auttavat myös, ja sitten erilaisia ilmoitustauluja ja myös oma näyteikkuna, jos on semmoinen mahdollisuus. Eli kannattaa muistaa myös näitä niin sanotusti perinteisiä kanavia, ei ainoastaan näitä digikanavia. Täällä on Antti kysymys tullut, että mitä Vasekin myyntiapu sisältää? Mitä siihen voisi vastata? Myyntiapu, no siinä tietysti voidaan lähteä ensin kartoittamaan sitä, että onko ne paperit kunnossa, eli voidaan yhdessä lähteä käyttämään tätä tarkastuslistaa, että meillä on kaikki dokumentit järjestyksessä. Meidän myyntiapu oikeastaan, se voi olla, voidaan tehdä karkea arvonmääritys sille ostettavalle toiminnalle. Se voi olla esimerkiksi sitä, että todetaan, että olisi yhtiö helpompi myydä vaikkapa osakeyhtiönä. Ja, tai tässä tapauksessa sitten voisi olla yhtiömuodon muutosta tai lähdetään esimerkiksi sitten jakauttamaan sitä toimintaa kahdeksi yhtiöksi, jos siellä tosiaan on kovin arvokas kiinteistö esimerkiksi siinä toiminnassa, minkä on liiketoiminnassa. Siellä voi olla, mietitään nämä kanavat yhdessä, että mitä sitten käytetään. Voidaan tosiaan ottaa halun perusteella siihen hiljaiseen myyntiin, tarjota sitä näille alkaville tai katsoa meidän ostajalistasta, löytyisikö sieltä ostajia. Ja tietysti voidaan auttaa jopa siinä ilmoituksen laadinnassa näihin sähköisiin kanaviin, että ihan ja katsotaan niitä asiantuntijoita, voidaan auttaa sitten esimerkiksi hakemaan näistä yritysten kehittämispalveluista avustusta siihen, että pystytään hyvin kustannustehokkaasti ostamaan konsultointia sitten tähän yrityksen myyntiin. Mä voin tästä laittaa vielä yhteystiedot tulemaan, mutta tosiaankin, jos on lisää kysymyksiä, niin nyt on hyvä aika kysyä. Voitte, niin kuin edellinen kysymys oli kirjoitettu tuonne chattiin, toimivalla mainiosti, tai jos haluatte laittaa mikin päälle ja kysyä, niin se kans toimii hyvin. Me ollaan täällä valmiita vastaamaan teidän kysymyksiinne. Jos haluatte ottaa talteen jonkun meidän yhteystiedot, niin ne löytyy tästä. Ne löytyvät myös kaikkien kehittämisyhtiöiden omilta kotisivuilta. Tämä lähetys on tallennettu, niin myöskin voi sitten jälkeenpäin katsoa ne yhteystiedot täältä, jos niin haluaa tehdä. Elisalla on käsi ylhäällä. Olepas hyvä, jos haluat kysyä. Joo, kiitos. Haluaisin kysyä, mikä se Elyn tuki on, jota on mahdollista näihin yrityskauppoihin saada, niin kuin selvitystuki? Minkä niminen se tuen nimi on? Kyseessä on kamera, että Antti on kamerassa. Kyseessä on yritysten kehittämispalvelut ja niin sanotut KEHPA-palvelut. Sieltä voi asiantuntija hakua hyödyntäen, käyttää sitten hakusanoilla omistajavaihdossa esimerkiksi ja löytää niitä asiantuntijoita. Analyysipäivillä on 260 euroa, 265 euroa plus alvi, niin on esimerkiksi kaksi päivää mahdollisuus ostaa konsultti laatimaan sitten näitä papereja ja selvityksiä. Ja sitten on mahdollisuus, jos prosessi niin kuin vaatii enemmän, niin ostaa sinne lisäpäiviä 325 euroa plus alvipäivähinta. Yritysten kehittämispalvelut.fi on tämä sivusto, josta näitä voi lähteä hakemaan. Kyllä, tai sitten voi meiltä kysyä myös apua siihen, että mistä sen löytää.
Kyllä, ja sen voi ehkä lisätä tähän Antin mainitsemaan hintaan, että se hinta on niin asetettu, että yrittäjä asiakas maksaa 25% siitä konsultoinnista, ja se on nimenomaan just se 265 ja 325 on se konsultointi, analyysi 265, konsultointi 325. Päivähinta ja loput maksaa ELY-keskus, eli ELY-keskus maksaa 75% siitä kustannuksesta. Että hyvä tuki, 3/4 maksaa joku muu. Onko vielä muita kysymyksiä? Kyllä näyttää olevan, niin silloin todetaan, että oikein paljon kiitoksia teille osallistujille tästä illasta ja oikein paljon kiitos Antonille ja Antille, että olitte täällä kertomassa meille näistä myyntikanavista ja vähän siitä, mitä pitäisi ajatella ennen kuin lähtee sitten valitsemaan sitä myyntikanavaa. Ja näillä sanoilla haluan kiittää teitä kaikkia, toivottaa teille oikein hyvää illanjatkoa. Ja jos teillä on ajatuksia, kysymyksiä, avun tarvetta liittyen yrityksen myymiseen tai muutenkin omistajan vaihdosasioissa, niin älkää epäröikö olla meihin yhteydessä. Löydätte meidät tosiaankin kehittämisyhtiöiden nettisivujen kautta tai sitten ne yhteystiedot, mitkä tuossa oli esillä hetki sitten. Oikein paljon kiitoksia. Hyvää tiistai-illan jatkoa teille. Hei hei! Hei hei, kiitos!